FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä Athletic Bilbaon 37-vuotias konkarihyökkääjä Aritz Aduriz hallitsee eilisenkin jälkeen Eurooppa-liigan maalitilastoa. Aduriz ampui pilkulta kauden 8. euromaalinsa ja johtaa maalipörssiä yhdellä maalilla ennen Kiovan Dynamon Junior Moraesia. Adurizin maaleista 3 on syntynyt rankkarista. Eilisen Marseille-pelin pilkku on kuitenkin saanut mediassa suurta huomiota, sillä tuomio oli ottelun erotuomari Jorge Sousalta todella raaka. Pallo pomppi tilanteessa Marseillen rangaistusalueella, ja Aduriz pääsi tykittämään täysillä irtopalloon. Puti suuntautui suoraan kohti 2 metrin päässä seisseen Marseillen topparin Adil Ramin käsivartta. Ranskalaisen käsi oli kuitenkin kiinni vartalossa eikä hänellä ollut mitään mahdollisuutta reagoida laukaukseen. Nykyisillä sääntötulkinnoilla tilanteesta ei olisi missään tapauksessa pitänyt tuomita rangaistuspotkua. Ensin Sousa ei pilkkua näyttänytkään, mutta hän muutti kantaansa keskusteltuaan päätyräjätuomarin kanssa. Marseillen protestoinnit eivät auttaneet, vaan Aduriz ampui pilkulta baskijoukkueelle kavennuksen. Marseille kuitenkin voitti ottelun maaleen 3-1, joten Adurizin tehoja kaivataan jälleen ensi torstaina Bilbaossa, jos Athletic meinaa jatkaa kauttaan Eurooppa-liigan puolivälierissä. Marseillen maaleista vastasivat otteluparin avausosassa Dimitri Payet sekä 2 maalia tehnyt Lucas Ocampos. Payetin maali oli varsin komea, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.